rei. Mä oon Saara Sutinen. Mä oon taiteilija suomalainen, helsinkiläinen. Mä tein tässä videon mun tauluista. Mä alle tuli semmonen fiilis, että mä haluan tehdä tästä tämmösen pienen YouTube-videon mun jostain töistä. Ja koska ihmisiä kiinnostaa, että mistä mä maalaan ja mikä mun suhde on kuvan tekemiseen, niin valitsen erilaisia aiheita. Mä oon tehnyt itse paljon, yleensä ne peilaa minun elämästä tai asioista, mikä mua kiinnostaa tai asioista, mitä on ympärillä. Ja lisäksi musta tuntuu, että mä saan eniten inspiraatiota toisista taiteilijoista. Olkoon ne taiteilijoita tai kuuluisia rockmuusikoita, niin kuin ihmisiä, ketä minä ihailen ja näin. Ja sitten musta tuntuu, että mä maalaan ja piirrän ja teen taidetta niistä ja itsestäni ja jostain muista asioista. Ja sitten siinä taiteessa mulle on ainakin tosi tärkeää jotenkin, että mulla on aina joku aihe. Et mä en oo semmonen taiteilija, joka tekee vaan jotain. Jos mulla on musiikkikin, niin siinä on aina tarina ja joku. Eli mä haen jonkun asian, mikä mua kiinnostaa. Esimerkiksi joku aika sitten mä olin tosi kiinnostunut healingista ja jostain henkisistä asioista. Niin sitten mä maalasin sitä. Sitten joku hetki mä oon kiinnostunut enemmän vaikka jostain muusta, niin sitten mä maalaan sitä. Ja mä maalaan asioita, mikä mä oon niinku, millä mä tahdon ympyröidä itseni. Koska se taiteellinen prosessi on kuitenkin myös sellaista, että sä oot täysin sataprosenttisesti jotenkin kiinni siinä, mitä sä teet. Ja se vaikka on sun koko elämää sitten siinä, silloin kun sä teet sitä prokkista, mikä ikinä se onkaan. Ja sit välillä mä teen vähän sellaista niin kuin parodiaa. Ja mitä mä yleensä parodioin? Jossain määrin mä parodioin eniten niin kuin semmosia asioita, mitkä mua vaikka suututtaa vaikka itsessäni. Eli aika usein mä koen sillä tavalla, että taiteilija aina tekee itseään. Että me niinku työstetään itseään ja minä teen lauluja itsestäni tai muualta. Ja vaikka mulla olisi jotain peilausaiheita tai muita aiheita, niin jossain määrin se on kumminkin aina sitä minua siinä. Ja mulla on ollut sairauksia, mulla on ollut skitsofreniaa ja niinku päihdeongelmia ja tällaisia. Ja tietenkin niitä asioita mä oon myös sit käsitellyt jossain määrin taiteessani, mutta jotenkin mä pyrin, että mä en vaan pelkästään käsittelisi jotain yhtiä asioita, mutta tietenkin asiat, mitkä on ajankohtaisia mun elämässä tai mitä mä muutenkin oon joutunut paljon käsittelemään, niin mä en pysty sivuuttamaan niitä myös taiteessani, vaan sitten mä niin kuin heitän sitä ja välillä mä teen vähän provosoivaa taidetta, jos se jonkun mielestä nyt on provosoivaa. Onhan tää maailma täynnä rap-artisteja tai rockimuusikoita, jotka laulaa huumeista ja puhutaan huumeista. Niin jos mun taiteessa on jotenkin sitä, niin jonkun mielestä se voi olla vähän tuhmaa tai tällaista. Mutta mun mielestä se nyt on ihan basic juttua, mitä kaikki taiteilijat voi tehdä. Et taiteilijathan aina vähän käsittelee välillä sellaisia vaikeimpiakin aiheita ja tämmöisiä, että ei se niinku oo mun mielestä mitenkään. Mua kiinnostaa teatteri, draama, filmien tekeminen. Mä koen, että se on niinku elämää ja heijastaa elämää ja niinku jollain tavalla projektoidaan taiteen avulla elämää. Se on ihan sama, jos sä katsot vaikka jonkun elokuvan, niin elokuvahan on yleensä keksittyä elokuvaa jostain asiasta, joku tarina, mutta sitten siihen voi eläytyä kaikki, jos haluaa. Tai sä voit katsoa, että tuossa elokuvassa on ihan kuin jossain mun elämässä joku juttu tai jotain näin. Niin mulla on vähän semmoinen samanlainen niin kuin draamallinen lähestymiskohta välillä taiteeseen. Mutta on totta, että kuvataide
kuvan tekeminen tulee tosi lähelle itseä ja niin kuin vähän eri tavalla kuin mikään semmoinen draama. Että siinä on vähän sellainen niin kuin erilainen lähestyminen sitten kuitenkin. Ja mä oon itse kehittänyt itselleni tämmöisiä alter egoja. Eli mulla on niinku ikään kuin sellaisia karaktereja, sellaisia rooleja, mihin mä meen silloin, kun mä teen performanssia. Mikä ei niinku ole minä, vaan se on niinku mun semmoinen roolihahmo. Ja se on niinku sellaista teatteria. Ja sitten mä elän paljon kuvan kautta. Eli mä oon niinku väri-ihminen ja mulle on tosi tärkeetä se, että mä saan tehdä sitä kuvaa. Vaikka mä teen musiikkia ja sävellän musiikkia ja näin, niin se kuvan tekeminen on jotenkin tosi tärkeetä mulle. Että se on niinku sellainen, että mä elän tosi voimakkaasti niiden kuvien kautta ja sen tekemisen kautta nimenomaan. Et se on niinku kaikista tärkein juttu, että mä saan ne pensselit käteen ja pääsen tekemään sitä duunia. Niinku. Se jotenkin on tosi, tosi tärkeää. Ja sitten mä käsittelen erilaisia asioita. Niinku yleensä mä haen jotain, että mä voin lähteä tekemään työtä periaatteessa mistä vaan. Ja sitten ne ideat vaan kasvaa eri suuntiin. Ja sitten mä voin yhtäkkiä joku idea aukeaa niin sanotusti. Että mä välttämättä suunnittele sitä mun tekoani kauhean pitkälle alkupeleissä, mutta sitten se niin menee tiettyihin suuntiin. Ja näin mä teen musiikkiakin, että mä teen kappaleet. Ja sitten sen kappaleen jälkeen, kun se on tehty, niin sitten mä keksin sille nimen sille kappaleelle. Mutta ja sitten mä yleensä teen musiikkia improvisoiden, tai sitten mä teen silleen niinku sävellän jotain pop-biisiä. Mulla on niinku sanat jo valmiina tavallaan. Ja se tekojärjestys on sellainen sekamelskainen, että ei mulla ole mitään sellaista tiettyä kaavaa, minkä mukaan mä tekisin niinku duunia. Vaan sitten mä teen niinku, että kunhan asiat tulee valmiiksi. Luova kaos on niinku sellainen omanlainen, mikä on hyvin järjestelmällinen. Ihmiset usein pelkää, että minä teen liikaa. Et heillä on sellainen visio, että mä teen liikaa ja mun pitäisi valita joku yksi juttu. Tai että mä kulutan itseni loppuun. Tai että sen takia mä en saa asioita tehtyä hyvin, koska mä teen liikaa. Sehän on ihan fuulaa, että on niinku asioita, mitä aina voisi tehdä paremmin. Ja mä en tiedä aina, mitä sillä tarkoitetaan. Että mä teen niinku niillä resursseilla, mitä mulla on. Ja myös niillä niinku jutuilla, mitä mua silloin kiinnostaa. Eli kun mä oon viime aikoina hirveästi kiinnostanut tehdä sitä improvisaatiota ja edelleenkin kiinnostaa, niin sit kun mä teen sitä, niin se on ihan täysin erilaista kuin sellainen hyvin tuotettu, loppuun tuotettu, kauan työstetty laulun tekeminen. Niin jotkut ihmiset ei niinku näytä ymmärtävän sitä. Pitää aina selittää, mitä on improvisaatio. Ja mä niin kuin dikkaan tehdä sitä improvisaatioa tosi paljon. Ja jos mä teen tanssia, niin mä teen melkein pelkästään sitä improvisaatioa. Kyllä, että mä en edes tee mitään. Mua ei kiinnosta niin kuin tanssillisista lähtökohdista enää semmoinen niin kuin koreografioiden opettelu tai joku tommonen ollenkaan. Vaan ihan täysin sellainen improvisointi. Et se on sitten ainoa niinku siinä kentällä, mitä mä teen. Mutta tanssistakin mä haluan enemmän viedä mun esiintymistä semmoiseen performanssityyppiseen, mitä mä oon tehnytkin. Mä vaan halusin tehdä tämän pienen alustuksen ja sitten tässä on nyt videoita, missä on mun töitä, eli mun maalauksia. Ja olkaa hyvä.